seuraava potilas. Mikäs potilas se on? Vai kani? Mikä sillä on? Ai siis, joo. Aha, että se on saanut joku myrkytyksen. Mikä myrkytys? Ai, että se kani on syönyt vahvoja kemikaalisia lääkkeitä, mitkä on tarkoitettu ihmisille. Okei. No se onkin vähän vakavampi juttu. Se kani viedään vatsahuhteluun, se on nyt vatsahuhtelussa. Vatsahuhtelu on tehty, joten enää ei ole välitöntä myrkytyksen vaaraa, mutta suosittelen, että annatte sen levätä nyt ainakin tämän vuorokauden. Ja jos jotain oireita ilmenee, niin tulkaa ihmeessä uudelleen. Muista tilata kanavaa, se tukee kanavan tuotantoa paljon.